asioita, joita emme muista ennen joulua. A. Kuusen neulasia löytyy vielä maaliskuussa. B. Rosolissa on silliä. Joka joulu syömättä jääneen rosolin arvo on yli 3 miljoonaa euroa. Arvoista puheen ollen, kaikki eivät vietä joulua, mutta lähes kaikki näkevät tämän jouluaiheisen mainoksen. Anteeksi. Anteeksi antaminen on tärkeä osa muun muassa rauhantekoa, ja joulu on rauhanjuhla. Jouluna annetaan myös lahjoja, jotka kääritään lahjapaperiin, jota jotkut käyttävät kertaalleen, jotkut uudelleen ja uudelleen käytetyn uudelleen. Paperille kirjoitetaan myös kirjeitä pukille, jota 34% vanhemmista on käyttänyt pelotteena ja 52% kiristämiseen. Oh. Vanhemmat myös tilaavat tilauspukkeja, joista osa ei koskaan saavu. Niinpä isi ei todennäköisesti ole paikalla, kun pukki on talossa. Ja viidentenä jouluna isin uskottavuus pukkina on kadonnut. Isi voi nostaa jouluuskottavuuttaan kinkun paistolla. Luumukiisselin tekee nainen. Kiisseli tosin onnistuu useammin kuin kinkku. Jouluna menee myös 2,5 miljoonaa kiloa perunalaatikkoa, 2,1 miljoonaa kiloa porkkanalaatikkoa, 2 miljoonaa kiloa lanttulaatikkoa ja 0,3 miljoonaa kiloa digilaatikkoa. Todettakoon vielä, että Helsingissä joulu on valkoinen 50%, Hämeenlinnassa 75% ja Pohjois-Navalla 100% todennäköisyydellä. Samalla todennäköisyydellä voimme myös sanoa, että joulu tulee. Se on fakta.